Meillä on ollut jotta se humala, meillä on kuitenkin rahaa kiinni sen pelissä. Meillä on sitä kymppi häviillä. Jäi raskia. Mitä Vesa? Kenen muu käsutti? Vesa, mä paljon jännempää, että mä olen sitä vitun tähteä. Sillä vitun hirosti tänne raapeeseen. Soppe heittää hirviä. Ei, oi! Ohoho, jää taas. Pidäks tökkiä? Smooli! Tää on oikein päin. Se on vasemmalla. Niin, hyvä. Se on tuolta. Luulun pitäen, että oikein. Eihän se oo. Onko se yksi? Nolla ekaa! Ei kestä. Ei, no pitäis olla, mutta se ei enää päässä, niin ois kestä. Ei kestä. Toinen heittäjä. Oi, oi. Ja sitten Ahdekia, ois ollut 70 kyykkää laajemmista mulla. Toinen heittäjä. Jäätiin hyvää. Smooli! Siis onko oikeesti niin, että Oulun joukkueessa on jättänyt, että sun nimi on Leskinen? Oh! Smooli! Onko? Yeah. Hyvä heitto, muutama tyyppi lähti, mutta herää kysymys, että kumpi saa nimensä ensin? Se Rotuaarin kumpi vai toi jätkä? Kumpi on kumpi? Hyvä kysymys, hyvä kysymys. Katsotaan tuolla
Tää on hyvin oli kyllä haettu läpsä. Yllättävän hyvä. Saat sen takaisin verkosta.